Su geológica, ¿qué tal? Curso. Yo. Kyllä. Ja kuuntele. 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 Joo. Kuuntele. Okei. Näkyykö mitään? Okei. Eli lue kirjoita. Vaasikin on. Vastaa. Kysyy, kuuntele. Kopilelle vaan. Joo. Okei. Joo. Anita. Anita. Lue. Lue. A. P. Lue. Vaasikin on mulla. Habis. Joo. இல்லாது ஏபிசிடி தான் எழுதியிருக்காங்க. நீங்க ஆ பேஸ் நீங்க நேட்டு வாசிங்க அதே தமாசிங்க ஆ பி என்ன பாஷ A, B, C, D, E, F, G, H. Odota, okei. Joo, minä, sinä, minä, sinä. Joo, me. A. A. B. B. C. C. D. D. E. E. F. F. Hyvä, joo. G. G. H. H. Hyvä. I. I. Joo. J. J. Joo. J. J. Hyvä, yes. K. K. L. L. Hyvä. M. M. N. N. Joo, yes. O. O. P. P. Okei. Q. Q. R. R. S. S. T. T. U. U. V. B. Kaksois V. Kaksois B. Hyvä. X. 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 Ja. Y. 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 U. Ja. Ja. Hyvä. Y. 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 Joo. Hyvä. Yes. Z. Zeta. Zeta. Ja. Zeta. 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 Hyvä. Yes. Ruotsalainen O. O. Okei. Jo. Ää. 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 Jo. Ää. Y. Y. Jo. Okei. Y. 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 Joo, hyvä. Yes. Y, kyllä. Okei. Joo. Nimi. Nimi. Mä on. Mä on. Sinia. Joo. Mä on. Minä. Mä on. Joo. Mä on. Ksenia. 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 Joo. Mä on minä. Mä on Ksenia. Joo. Mä on Ksenia. Kyllä. Nimi. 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 Joo. Name. Nimi. Ksenia. Joo. Ko. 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 S. S. E. E. N. N. I. I. A. A. Okei. Okay. Mä on Ksenia. Mikä sun? Ksenia. Joo. Mä on Ksenia. Mikä sun, sinä, sun nimi on? Nimi. Nimi. Ksenia. Nimi.
Joo. Anita, nimi. Ksenia, nimi. Joo. Name. Name. Joo. Nimi. Nimi. Okei. Okay. Joo. Anita, nimi. Anita. Okay. Joo. Anita. Mitä? Maivan. Mä luulen, että Anita ymmärtää. Joo. Okei. Okay. Anita. Anita. Joo. Okei. Okay. A. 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 Tämä. N. N. Joo. N. I. Joo. T. Joo. A. Hyvä. Joo. A, N, I, T, A. A. Kyllä. Riku, voitko selittää, että jos suomalainen ei ymmärrä, kun Anita puhuu puhelimessa esimerkiksi, joo, sano oman nimen, ja ne kysyy, että voitko sinä, miten se kirjoitetaan, ja Anita sitten puhuu A-N-I-T-A. Joo. Okei. Siksi. Ennen taas, että Anita ei ole kirjoitettu, että se on அதுக்கு நீங்க இந்த A4 apple P4 N4 என்னன்னு சொல்லுங்க அப்படியே சொல்லணும் E4 ஏதோ வந்து சொல்லி அப்படி அதே மாதிரி சொல்றது P4 apple A4 apple அப்படி வெச்சிரு A4 apple அந்த அப்படியே அதே மாதிரி நீங்க சொல்லணும் ஓவண்ட ஓகே ஓகே சொல்லுங்க இல்ல நீங்க சொல்லுங்க அப்ப அப்படி alphabet is said varima. Joo. Okei. Mä oon Ksenia. Bal. Apanaseva. Okei. Ksenia, nimi, etunimi. Riku, nyt varmasti tarvitaan apua. Etunimi, Ksenia. Apanaseva, sukunimi. Joo. Sen. Joo. Okei. Joo. Joo. Surname. Joo. Suku. Family name. Sukunimi. Anna. Joo. Anita. Etunimi. Anita. Etunimi Anita. Joo. Sukunimi. Annamalai. Annamalai. Okei. Ja nyt mä en ymmärrä. Just. Miten mä en ymmärrä. Kyllä, miten se kirjoitetaan? Sukunimi, Anita. A, E, sukunimi. A, fu, apina. Ei tämä. Anitan. Joo. A, fu, apina. A, okei. Okay. Enfo, nos. Nalle. En ymmärrä. Anto nalle. An, okei. Joo. Repitän. Ipur, India. Entä sukunimi? Joo. Sukunimi. Anita. Annamale. Apina. Aa, okei. Okay. Sukunimi. Enfo. Nalle. Okei, okay. N, joo. Kaksia. N. Aha, N, okei. Okay. A. Okei. Okay. M. M, joo. A. A, okei. Okay. I. I. L. L. Okei. Okay. L. Joo. A. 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 I. I. Onko? I. Yes. Joo. Ahaa. Okei. Okay. Vaikea. Difficult. Joo. Okei. Okay. Anita.
Miten sinun etunimi kirjoitetaan? Anita. Sana. A. Ja. A. Ota kodi tällä kampi. Ja. I. T. A. Kyllä, hyvä. Ja entä sukunimi? Sukunimi. Miten se kirjoitetaan? Sukunimi. Ja. N. Ja. N. N. Ja. A. Hyvä. M. M. Ja. A. Ja. L. L. Okei. A. I. Hyvä. Okei. Joo. A, N, N, A, M, A, L, A, I. Kyllä. Sukunimi. Hyvä. Joo. Kiitos. Entä sitten Riku? Anita, tämä. Joo. Joo. Miten se kirjoitetaan? Sano, miten se kirjoitetaan? Tämä. Anita, sinulla on Riku Brie. Joo. A, N ja tämä. Minun ei pääse nähdä, että kuitenkin on. R, kyllä. I. I. Q. Q, kyllä. U. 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 Joo, joo. Okei. R, I, K, U. U, kyllä. Hyvä, hyvä. Kiitos. Okei. Hetkinen. One second, pieni hetki. Joo, nyt, kyllä. Okei. Okay. Mä oon Ksenia. Mun nimi on Ksenia. Mikä sun nimi on? Joo. Mikä sinun nimi on? Joo. Sinun. Mä kirjoitan. Sinun. Joo. Anita, kyllä. Joo. Mä oon Anita. Mä oon. On Anita. Anita, kyllä. Joo. Mä oon mun nimi. Joo. On Anita. Anita, kyllä. Mm. So, eli Riku, mä luulen, että Anita ymmärtää, että kaksi vaihtoehtoa, että vähintään kaksi vaihtoehtoa, että tämä ja tämä. Joo. Mm. Mä oon, mun nimi on, kyllä. Hyvä. Mm. Okei. Mä oon Anita. Joo. Mun nimi on Anita. Anita, kyllä. Joo. Hyvä. Mä oon Anita. Mun nimi on Anita. Mun nimi on Anita. Kyllä. Mä oon Anita. Mun nimi on Anita. Joo. Joo. Mä oon Anita. Mun nimi on Anita. Hyvä. Joo. Mistä sä olet kotoisen? Mistä sä olet kotoisen? Pakistanista? Intiasta? Joo. Sri Lankasta. Joo. Tämä. Mä olen kotoisin Sri Lankasta. Sri Lankasta, kyllä. Joo. Mikä sun nimi on? Mä. Anita. Joo? Minun nimi on Anita. Kyllä. Mä oon Anita. Mistä sä olet kotoisin? Mä olen kotoisin Sri Lankasta. Kyllä. Olen kotoisin Sri Lankasta. Joo. Kyllä. Okei.
tämä? Onko, no joo, Riku, tarvin varmasti apua. Joo, mä haluan kysyä, että mikä maa tämä? Bangladesh ei, mikä tämä? Suomesta. Joo, the question, so kysymys on, mikä maa tämä? Finland. Suomi. No sinä tiedät kyllä. Joo. Anita, Suomi. Suomi. Joo, Suomi. Mistä Suomi. Sä olet kotoisen? Suomesta. Suomesta. Joo. Eli Suomi. Suomesta. Suomesta. Kyllä. Sta. Mistä? Suomesta. Mistä? Joo. Suomi. Suomesta. Suomi. Suomesta. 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 Kyllä. Sri Lanka. Sri Lanka. Mistä? Sri Lankasta. Ramsalanka. Lankasta. Mistä? Okei. Okay. Joo. Tämä. Helsingistä. Joo. Helsinki. Okei. Okay. Helsinki. Joo. Helsinki. Mistä? Joo, mistä? Helsingistä, kyllä. Helsingistä. Joo, Bangladesh? Bangladesh. Bangladesh? Bangladesh. Bangladeshista. Bangladeshista. Joo. Bangladeshista. Joo, Bangladesh. Okei. Okay. Joo. Tämä. Intia. Intiasta. Joo, mistä? Intiasta, kyllä. Joo. Okei. Okay. Okei. Okay. No, ei tarvi. Joo. Kyllä, eli Sri Lankasta. Mä olen kotoisen tämä. Venäjältä. Venäjä. Joo. Venäjältä. Venäjältä. Venäjä. Minä. Mä. Joo. Ei Anita. Anita ei. Anita Sri Lankasta. Sinä. Joo. Okei. Okay. Okei. Okay. Riku, mä luulen, että Anita ymmärtää, että mistä sä olet kotoisen. Joo. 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 Ymmärtää. Kyllä. Understand, Anita, ymmärtää. Joo, sinä ymmärrät. Yes. No. Yes, joo. Yes, joo. Understood. Kyllä, kyllä. Sinä ymmärrät. Joo, understand, kyllä. Ymmärrät. Joo, hyvä. Okei. Okay. Mikä sun nimi on? Mikä sun nimi on? Mä oon Anita. Mistä sinä olet kotoisin? Mä olen kotoisin Sri Lankasta. Okei, okay. Joo. Minkä maalainen sä oot? Sinä olet? Suomalainen? Ei. Sinä. Minkä maalainen sinä olet? Sri Lankalainen. Joo. Sri Lankalainen. Okay. Riku, Sri Lanka, onko se niin kuin Suomi maa vai onko se kaupunki? Anteeksi, mä en tiedä. Maa. Maa, okei. Okay. Joo. Mutta entinen Indian saari, nyt on maa erittäin. Itsenäisyys. Onko nationality then intialainen? Jo. No, ei. Ei, mutta nyt on Sri Lanka eri maa. Okei, okay. So Sri Lankalainen. Mm-hmm. Niinkö? Mm, kulttuuri kaikki on Indiasta. Mm-hmm. Sri Lankalainen, okei. Okay. Joo.
Joo. Minkä maalainen lainen? Sri-lankalainen. Joo. Okei. Kyllä. Mä on sri-lankalainen. Joo. Joo. Sri-lankalainen. Kyllä. Sri-lankalainen. Joo. Sri-lankalainen. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Hän. Riku, voitko kääntää hän? Mitä tarkoittaa hän? He or she, hän. Hän on. Hän. Hän. Yes, and, he or she. Yes. அவன் நல்லதா பண்ணுங்க படிச்சீங்க நம்மள யோ ஓகே அவன் நல்லதா அவள் ஹான் அண்ட் சொன்னா பொதுவா பாவிக்கிறது யோ ஹான் ஆன் யோ ஓகே ஹான் ஆன் ஹி இஸ் ஷி இஸ் யோ ஹான் ஆன் சுவமலைனன் ஹான் ஆன் சுவமலைனன் ஓகே ஓகே மிஸ்ட மாஸ்டர் ஹான் ஆன் கோடோய்சன் Mistä sinä olet kotoisin Sri Lankasta? Joo. Hän. Hän on suomalainen. Mistä maasta? Minä kirjoitan. Mistä maasta? Mistä hän on kotoisin? Joo. Suomalainen. Anita Sri Lankasta kotoisen. Joo, hän on suomalainen. Sri Lankasta ei. Sri Lankasta ei. Mistä? Mistä hän on kotoisen? Suomalainen. Joo. No, what sanoo? Country? Which country? Rikki on suomalainen. Voi sanoa. Joo. Riku on suomalainen. Okei. Okei. Nimi myös on hän. Hän on suomalainen. Joo. Hän on kotoisin. Sri Lankasta ei. Pakistanista ei. Hän on kotoisin. Suomesta. Kyllä. Suomesta. Suomi. Suomi. Suomesta. Suomesta. Joo. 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 Anita. Hän on, hän on kotoisin Suomesta. Suomesta, kyllä. Hän on kotoisin Suomesta. Joo. Suomesta. Suomesta. Suomesta, okei. Okay. Joo. Pakistanilainen. Pakistanilainen. Hän on pakistanilainen. Mistä hän on kotoisin? Hän on kotoisin Pakistanista. Pakistanista, kyllä. Hyvä. Hän on kotoisin Pakistanista. Pakistan. Joo. Pakistanista. Kyllä. Hyvä. Intialainen. Mistä hän on kotoisin? Intialainen. Hän on kotoisin Intiasta. Kyllä. Intiasta. Joo. Hän on kotoisin Intiasta. Intiasta. Joo. Okei. Okay. Vielä yksi. Yksi. Joo. Bulgarialainen. Bulgarialainen. Mistä hän on kotoisin?
Hannon kotoisin Bulgariasta. Hyvä, kyllä. Joo, hän on kotoisin Bulgariasta. Hän on kotoisin Bulgariasta. Anita. Tämä Filippiin. Kuka? Tämä teksti on Filippiinissä. Filippiinilainen. Joo, tämä oli Filippiin. Siellä on vielä Albania. Joo, mä näin. Mä en halua kaikkea nyt ottaa. Minä annan kotitehtävän, Riko. Joo, Anita Kirja. Joo, mutta tämä oli rivu, tämä on filippiinilainen. Sama rivulla oli Bulgaria. Baari kirjoittaa. Koska ei ole tilaa. Joo. Koska joo. Täällä ei ole tilaa. Odota. Mm. Me tehdään noin. Intiasta. Noin. Anteeksi. Mä en sitä miettinyt kyllä. Sori. Ja sitten bulgarialainen. Joo. Okei. Okay. Ja sitten Anita kirjoittaa kotitehtävä. Kaikki muut. Mm. Joo. Okei. Okay. Anita, entä Riku? Riku, no. Mistä Riku on kotoisen? Anita, mistä Riku? Hän on kotoisin Suomesta. Okei, okay. Riku on kotoisen Suomesta. Joo, Riku on kotoisen Suomesta. Joo, minkä maalainen Riku on? Minkä maalainen Riku on, Anita? Riku. Suomalainen. Okei. Hän on suomalainen. Kyllä, hän on. Oho, sorry. Hän on suomalainen. Joo. Hän on suomalainen. Suomalainen. Kyllä. Joo. Hyvä. Kiitos. Onko tämä ok, Anita? Okei? Okei. Okei. Joo. Hyvä. Pieni hetki. Mm-hmm. Näkyykö mitään? Noin. Joo. Anita, lue. Lue teksti. Lue. Okei. Okay. Näkyykö mitään pieni on... hetki? Sorry. Noin, joo. Lue. Hän on seni. Joo. Hän on kotoisin Espanjasta. Ei näy. Okei. Vastaan. Yes, please. Joo, lue. Hän on seni. Hän on kotoisin Espanjasta. Joo. Hän on espanjastalainen. Espanjalainen, joo. Espanjalainen. Seni on... 18. Seni on... Ei näkyy tämä kaikki. Ei näy, okei. Okay. Nyt? Näkyykö? Joo. Joo. 18. 18. Joo. Vuotta. Okei. Okay. Hän puhuu Espanja. Joo. Englantia. Joo. Ja Italia. Joo. Hän asuu Suomesta nyt. Nyt, joo. Now, nyt. Lives. She lives in Finland. Joo, hän asuu Suomessa. Suomessa nyt. Joo. Mikä hänen nimi on? Nimi. Mikä? Riku? Ei Riku. Anita. Ei Anita. Mikä hänen nimi on? Nimi.
nimi? Nimi on Anita. Joo, tämä, Anita, tämä. Ei, Anita. Tämä, ei. Ei, Anita. No, no, Anita. Sengi. Ei. Kyllä. Joo. Joo. Hän on? Hän on Seni. Hyvä. Kyllä. Joo. Mistä hän on kotoisin? Espanjasta. Espanjasta. Joo. Ei Suomesta. Ei. Joo. Sri Lankasta. Ei. Kyllä. Espanjasta. Joo. Minkä maalainen hän on? Espanjalainen. Espanjalainen, joo. Espanjalainen. Espanjalainen. Anita on 36 vuotta. Joo, Anita. Yes, joo. Yes. Kyllä. Entä Seni? Entä Seni? Joo, ei tämä. Kuinka vanha? 18. Kyllä, 18. Joo. Joo. Mitä kieltä hän puhuu? Puhuu. Espanja. Bla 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 bla. Joo. Hän puhuu espanjaa. Joo. Englantia, English, Englantia. Englantia ja Italia. Italia, joo. Entä Anita, mitä kieleä sinä puhut? Sä puhut, Anita. Espanja? Ei. Sinä, Anita. Sri Lankasta. Yeah. Riku, what kind of language? What is how to say right in Finnish then? What is your mother? Oh, sorry. Tamilia. Tamilia. Anita puhuu Tamilia. Tamilia. Singalia. Bahkan Englantia, bahkan Suomia myös. Okay. Okay. Alka Suomia myös. Eli tämä. Onko sinhali? Joo, sinhali. Sinhali? Ja tamil? Tamilia. Yes. Joo, okei. Okay. Vähän englantia, vähän suomia. Okei, okay. Vähän englantia. Joo, tamilia, pieni hetki, tamilia ja sinhalia. Vähän englantia ja vähän suomea. Joo, Anita. Neljä kieltä. Kyllä, kyllä. Neljä. Joo. 1, 2, 3, 4. Joo. Anita, yes. Mitä kieleä sinä puhut? Sä puhut. Okay. Joo. Mä puhun. Mä puhun suomia. Okei, okay, vähän. Vähän. Little kyllä? Mm-hmm. Joo. Anita? Mä puhun tamilia. Tamilia, okei. Okay. Singalia. Joo. Vähän englantia. Kyllä. Vähän suomia. Joo, hyvä. Mä puhun. Joo, entä Riku? Mitä kieleä, Anita? Mitä kieleä Riku puhuu? Riku. Hän. Riku, odota. Joo. Hän puhuu. Hän puhuu, kyllä. Tamilia. Joo. Suomia. Joo. Englantia. Okei. Vähän singalia. Okei. Yes. Joo. Okei, ja vähän. Am I correct? Vähän venäjä. Привет. Ja vähän venäjä. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Hyvä. Asua. To live. Asua.
tämä seni, missä seni asuu? Asuu. Missä hän asuu? Suomessa. Suomessa. Anita, missä sinä asut? Missä sä asut? Sinä. Joo. Suomessa. Suomessa, okei. Okay. Ei. Hän asuu. Anita, missä asut? Joo, Anita, missä sinä, sinä asut? Silabam. Kanangoti kaupungin. Silabam. Sri Lankassa. Okei, okay. Sri Lankassa. Joo, okei. Okay. Joo. Mä asun. I live. Mä asun. Joo. Mä asun. Sri Lankassa. Sri Lankassa. Kyllä. Joo. Mistä sä olet kotoisin? Anita, mistä sä olet kotoisin? Mistä sä olet kotoisin? Joo. Mä olen kotoisin Sri Lankasta. Joo, okei. Okay. Mitä kieleä sä puhut? Mitä kieleä? Mä puhun. Hyvä. Puhun. Joo. Sri Lankasta. Ei. Joo. Sri Lankassa. Mä puhun. Bla, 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 bla. Puhun. Tamilia. Joo. Tamilia. Joo. Singalia. Joo. Vähän englantia. Kyllä. Vähän suomea. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Minkä maalainen sä olet? Minkä maalainen suomalainen? Sri Lankalainen. Joo. Sri Lankalainen. Kyllä. Mä olen Sri Lankalainen. Hyvä. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Pieni hetki. One second. Pieni hetki. Okei. Okay. Joo. Snapchat, Riku. Anita. Joo. Okei. Okay. Anita, lue Snapchat, kyllä. Joo. WhatsApp, hän... Snapchat, Messenger. Joo. Mm-hmm. Hän on Teuvo. Joo. Teuvo. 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 Joo. Joo. Hän on kotoisin Suomesta. Joo. Hän on suomalainen. Joo. Teuvo. Joo. Teuvo on 26 vuotta. Hyvä. Hän asuu Espanjassa nyt. Joo. Teuvo puhuu. Hyvä. Can't see teacher, please scroll. You can't see, okay. Yeah. Oh my god, miksi? Okei, okay. Teuvo puhuu suomea, espanjaa ja englantia. Anita, Teuvo puhuu? Suomea, espanjaa, englantia. Joo. Minä en tiedä, miksi ei näy mitään hetkinen. Ei. Internet something. Blah, blah. En tiedä, ei se. Joo, mutta sä oot Anita, mä oon Xenia. Kuka hän on? Nimi. Mikä sen nimi on? Tämä. Nimi on Teuvo. Kyllä. Hänen, his, joo. Hänen
Nimi. Nimi on. Kyllä. Teuvo. Joo. Joo. Hän on Teuvo. My husband. Joo. Okei. Okay. Mun mies, kyllä. Mies. Joo. Hänen nimi on Teuvo. Onko Teuvo kotoisin? Onko Teuvo kotoisin Sri Lankasta? Onko? Suomesta. Joo. Ei. Suomesta, joo. Suomesta. Kyllä. Hän on kotoisin Suomesta. Joo. Onko Teuvo srilankalainen, Anita? Teuvo, srilankalainen. Suomalainen. Teuvo. Joo. Teuvo on suomalainen, kyllä. Hyvä. Joo. Onko Teuvo 18 vuotta? Onko 18? 18 vuotta. 26 vuotta. Kyllä. Joo. Ei 18. Ei. No. Ei. Okei. Okay. Kyllä. Joo. Missä Teuvo asuu? Missä? Joo. Hän asuu Espanjassa. Kyllä. Kyllä. Missä Teuvo asuu? Hän asuu Espanjassa. Anita, missä sä asut? Sinä. Missä sä asut? Missä Anita asuu? Anita, missä sinä asut? Sri Lankasta. Joo. Missä Sri Lanka? Sri Lankassa. Joo, kyllä. Missä sä, sinä, sä asut? Joo. Mä asun Sri Lankassa. Kyllä. Joo, Sri Lankassa. Hyvä. Okei. Okay. Mitä kieliä Teuvo puhuu? Sinhalia ei. Ei. Timalia ei. Joo. Suomea, Espanja ja Englanti. Kyllä, kyllä. Hän puhuu. Joo. Hän puhuu. Espanja. Joo. Suomea. Ja. Suomea. Englanti. Ja englantia, kyllä. Okei, okay. Hyvä, hyvä. Kiitos. Do you want to sleep? Joo. Kello, what time? Sri Lankassa. Time, kello. Joo. Suomi, joo, Anita, Suomessa, in Finland. Tämä. Kello, time. Kello. In Finland, Suomessa. Ja Sri Lanka? 4:20. 4:20, joo. Okei. Okay. 16:20. Tämä, joo, 20 yli. Okei. Okay. Not very big. Ei ole tosi iso aika. Okei. Okay. Kyllä, kyllä. Hyvä. Pieni hetki. One second. Pieni hetki. Joo. Okei. Okay. Anita ja Riku. Riku, yes. Nyt tarvin apua. Mm-hmm. Milloin muutat Suomen? Muuttaa. Riku, could you please? Voisitko kysyä? Anteeksi, että englanti. Muuttaa. No muuveni vaarata. Kyllähän jopa muuveni vaarinen. Joo. Muuttaa. Anita,
kata. Look, kata. Yo. Tama? Correct. Correct. Okay. Yo. Okay. Hyvä. Yes. Hyvä. Vuonna. Vuonna. Year. Vuonna. Kaksi tuhatta kaksikymmentä neljä. Joo. 2024. Joo. Vuonna, vuosi, year, vuosi. Joo. Anita. Vuosi. Joo. Tämä, this, tämä, vuosi, year, vuosi, vuosi. Joo. Vuosi, kyllä. Vuosi, vuonna. Vuonna kaksi. Kaksi. Kaksi tuhatta. Tuhatta. Kaksi. Kymmentä. Neljä. Joo. Kaksi. Kymmentä. Neljä. Kymmentä. Neljä. Joo. Kymmentä. Neljä. Joo. Next. Next. Ensi vuonna. Ensi vuonna. Ensi vuonna. Kyllä. Ensi vuonna. Tämä. Ensi. Joo. Ensi vuonna. Okei. Okay. Ensi vuonna. Okay. Tervetuloa. Welcome. Tervetuloa. Kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Okay. Pieni hetki. One second. Pieni hetki. Okay. Joo. Joo. Anita, sä puhut timalea, sinhalea, vähän suomea ja vähän englantia, joo. Puhutko turkkia, Anita? Do you speak? Puhutko turkkia? Turkey? Joo. En puhu turkkia. Anita? En puhu turkki. Joo, okei. Okay. Kato, look. Puhutko, do you speak, puhutko turkkia? Joo. Ei. Mä en puhu turkkia. Puhutko turkkia, Anita? Okei. Okay. Ei, mä en puhu turkkia. Okei. Okay. Anita, puhutko espanjaa? Espanjaa? Ei, mä en puhu espanjaa. Hyvä. Entä arabia? Puhutko arabia? Ei, mä en puhu arabia. Entä timalea? Puhutko timalea? Tamalea. Oi, anteeksi. Ei mä puhu tamilia. Sorry. Mikä se oli, Riku? I am sorry. Tamilia. Tänä äidinkieli.